Real Machineryltä vaihtokoneita. Doodsan DX210W-5. Eli reilu 21 tonnia painava pyöräalustainen kaivinkone. Vuosimallia 2015. Ja käyttötunteja 5981. Puomin päässä on Terästyö Salmisen NTP20 hydraulinen liitin ja Enkkonin EC226 EPS-anturilla oleva pihrillinen tiltti, luiska kauha matkassa mukana myös. Rasvarikoneesta löytyy tietenkin 11 LED-työvaloa. Kamera tänne sivulle päin. Ja taakse myöskin. Siinä on majakkapaneelit katolla ja sisältä löytyy kaikki tarvittava. Siinä on vepasto kellolla ja ilmastointi, LA-puhelimet, tuossa on näyttöä ja kaikin puolin siisti ja hyväkuntoinen laite. Tästä vaihtokoneesta voi kysellä lisätietoja meidän konemyyjiltä. Yhteystiedot löytyy osoitteesta realmachinery.fi.